Kuvittele Suomi, joka panostaa vahvasti kiertotalouteen, uusiutuvaan energiaan ja liikenteen sähköistymiseen. Ylä-Savon alue tunnetaan kiertotalouden edelläkävijänä muun muassa biokaasulaitosten valmistumisen ja urbaanin kaivosteollisuuden myötä. Vuonna 2026 Euroopan unionissa vihreä siirtymä tukee ja vauhdittaa uutta teollisuutta. Maailmalla sään ääriolosuhteet lisäävät ilmastopakolaisten määrää ja yhä useampi joutuu lähtemään kotiseudultaan. Suomen pohjoista sijaintia onnistutaan hyödyntämään maanteiden markkinoinnissa ja uutta osaavaa työvoimaa saadaan Suomeen helpottamaan työvoimapulaa. Vuonna 2030 Ylä-Savossa kehitetään innovatiivisia ratkaisuja kiertotalouden saralla. Alueella on luotu vahva perusta urbaanille kaivosteollisuudelle ja entisistä jätejakeista saadaan uusia raaka-aineita teollisuuden käyttöön. Hyvin suunnitelluista hakkuista saadaan puuta kasvavaan puukuitupohjaisten materiaalien teollisuuteen. Alueella panostetaan tuulivoiman rakentamiseen, liikenteen sähköistymiseen sekä akkujen hyötykäyttöön. Vuonna 2035 tuulivoimasta ja vihreästä vedystä on muodostunut Suomeen merkittävä vientiteollisuus. Halpa vihreä energia tuo teollisuutta myös Ylä-Savoon. Ylä-Savo on saavuttanut merkittävää edistystä kiertotaloudessa biokaasulaitosten ja urbaanin kaivostoiminnan myötä. Ylä-Savon veto- ja pitovoimaa tukevat myös tehdyt investoinnit raideliikenteeseen. Tässä skenaariossa kiertotalous kukoistaa ja vihreän energian tuotannosta on kasvanut merkittävä teollisuuden ala. Paikallisuus, omavaraisuus ja yhteisomistajuus korostuvat Ylä-Savon alueella. Suomi on vetovoimainen matkailukohde pohjoisen sijaintinsa takia. Tämän skenaarion edessä Ylä-Savon alueella on tehtävä seuraavia toimenpiteitä. Kiertotalouden ympärille tarvitaan tutkimus- ja kehityshankkeita sekä aktiivista yhteistyötä eri toimijoiden kesken. Liikkumista ja logistiikkaa sekä matkailun vahvistumista alueella on tuettava eri tavoin. Englanninkielistä opetusta tarjoamalla helpotetaan ilmastopakolaisten kouluttamista ja asettumista Ylä-Savoon. Vihreä siirtymä tuo uutta liiketoimintaa alueelle, muun muassa kiertotalouden myötä, ja verkostojen merkitys kasvaa. Myös metsiin liittyvä asiantuntijuus ja kestävä metsänhoito nousevat uusiksi vientituotteiksi. Rakennusteollisuus siirtyy fossiilisista raaka-aineista vapaaseen rakentamiseen.